Huomenta. Ja kellohan on 9:09 päälle. Nyt mä näin sillä, että kävät tuossa aamupäivästä tai nyt aamusta vähän piliikillä koettamassa tuossa kohta lähen ja näen nikkästi ja testaamassa sinne tasuureita ja minä vähän syvyyskarttoja katoin tuossa ja puhelimesta katoin, että näen siitä just niitä kohtia, paljonko sitä missäkin on vettä sun muuta. Ja nyt minä pistän raakana tämän videon nyt ennen kuin minä lähden. Tätä en nyt muokkaile sen kummasemmin sitten. Niin nyt on semmonen homma, että harjoittelupaikka potulla vaihtuu. Tai se nyt itse asiassa se pitää nyt ehtiä. Ja minä saan nyt aika hyvät avut sitten opettajilta ja noita, että sitä kautta lähettää ehtimään uutta paikkoa. Nimittäin siinä nyt käy niin, että se paikka missä minä oon, niin se lopettaa toiminnan. Ainakin en tiedä mitenkä kauan, mutta kaikilta työntekijöiltä niin kuin muiltakin, niin sanovat työsopimukset irti jo ensi kuussa, että siinä on monia syitä. Minä en tiedä sen firman syytä, minkä takia ne niin tekkö. Ja, mutta se minua ihmetyttää, että mulle sanoo niin kuin työntekijät kerto sen homma, että se pomo se olisi pimittänyt multa sen vitun tiio. Ilmeisesti olisi niin sanotusti opettajat sanoivat, että olisivat loppu asti niin sanotusti käyttäneet hyvääs sitä minun ilmoista työvoimaa, että kun minä olen harjoittelija, niin ne on sitä loppu asti kun olen käyttänyt, että eivät ole sanonut mitään perkele. Vaan minä kun kuulin sen, niin kuulin sen homma eilen työkaverilta, niin minähän sanoin sitä heti. Soitin tuonne kouluttajalle ja sanoin, että kouluttajat eiku vittu ja silloin lähettää vittu ja heti tää uusi paikka. Koska tiellähän piti olla työllistä, että niinku sinne olisi pitänyt sitten kesässä sit töihin piästä. Mutta se tilanne nyt muuttui siinä, että siinä tullut, sanotaan näin nyt, että se minun pomoni sairastui. Sillä se sairastui sillä, että sen verran pahasti, että siinä ei saattaa olla 50-60, että pysyy koko ukko edes hengissä. Niin sen takia se sitten meni tuommoiseksi. Mutta se, että ei niinku olisi kerrottu sitä minä en niinku tajua siinä. Vittu, hetihän se olisi tänne sanoa mullekin, että se loppu. Se turhoa siellä olla sillä. Sehän on turhoa olemista, että jos ei niinku työllistymismahdollisuutta ole. Mutta se ei mitsille, ei maha mitään. Nyt jatketaan ja heti uutta paikkoja. Näin nykkäsi. Viikossa nyt ei tällä hetkellä sitten viikolla ole siihen asti kun uuden paikan suon, niin kaksi teoriapäivää on aina viikossa ja näin nykkäsi. No toukokuun 20. päivähän se loppuu. Niin se taas olla. Tämä koko koulutus, että niitä lyhyen lippulappusta kourra ja sitten ollaan joko töissä, jos piästään työllistytään tai ei, mutta kuitenkin niin jonkunlaista sinne pohjoisuop, että on mahdollisuus työllistyä ja kokemusta tällä alalta. Semmosta touhua. Mutta. Sittenhän mulle eilen joku laittoi viestiä. Tuolta. Niin, laittoi viesti, että sille joku saatana Arttu Lindeman on haakkunut minua Pasia ja Niilo videolla, niin minähän kävin sitten kahtomassa, että mikä helvetti Arttu Lindeman, että minä en tiedä mikä semmonen on. Kävin sitten kahtomassa, niin no eihän tuossa nyt, mitä tuossa nyt sanois?
kaksi pikkutyttöä pitää olla. Ulis siellä. Lindemann ja joku toinen. Ja Lindemannihan mennään nyt ihan täysin tytöstä vielä. Hän tuo miestä nähnytkään. Niin tuota, 96 kaveri, niin ei minä nyt tiedä, mitä tuohon osas muuta sanoa. Antaa poja ulista. Antaapa poika se ulista siellä, niin. Ja eikä se minkä sille mahtaa, jos se ei tykkä tätä Pasia ja Niilo ja minun videosta, niin se on voi. Saapa se sanoa mielipiteensä, mutta minkä sille mahtaa. Mutta se on just sitä porukkata, niin kuin minä olen aikaisemmin sanonut, että minkä takia minä esimerkiksi minne tupaikon niin menee, että se on tätä porukkata just, joka tekee videota tyyli yhdessä huoneessa ja lässyttävät siellä Jonni ja tuota pasko, niin tuota, siksi minä sen tupaikon niin menee, kun suuri osahan siellä niistä ihmistä on just tätä sakkia. Eihän niissä mitään elämätä kuvata, kun niissä kuvattaa vain meikkilaakkuja ja sun muita, että tämmösiä. Niin. Ja sitten se on sitten se, ja suuri syy on sitten kanssa se, että niin kuin minä olen aikaisemminkin sanonut, että esimerkiksi tuo, ketkä niitä yleisön palkintoja nyt on voittanut, oliko se Niilo on voittanut tai kukaan muukka, niin eihän ne keskenään jakkaavat nämä apinat niin toisilleen palkintoja. Pleikkari ja sun muita, ja sitten näille antavat näille muille markapoille antavat kirjoja ja Niilo ei sanonut mitään ja Niilo blokaattiin sitä, oliko se näin, että se blokaattiin koko hommasta pois, ettei otettu huomioonkaan, niin ylilaatahan se on näille Markolle ja Niilolle kummallekin, niin palakinnot homman, monen tonnin palakinnot. Kun tämmönen, just tämä tietyt tupaittajaryhmät, niin se on semmoinen oikein ryhmittymä, niin keskenään toistensa mitään muuta ei tiedä kuin toistensa persereikkeen nuollovat ja tuota yhdessä naaraavat tai kikaattavat kuin pikkutytöt saatana lavalla ja semmoista porukkata. Tai ei muuta, minä en voi näistä sanoa, se on minun suoran mielipide. Ja sitten on toinen ryhmä tupettajista, jotka koettavat tehdä tavallisia arkisia videoita ja pikkutytöt nämä muutkin kaattaa ja nuolevat toisensa persit. Tämmönen. Nyt minä lähden pilikille. Jee hei! Se on hei!